Impi ja ryöväri. Asui miesi kasken lanko iloisella aholla. Ilon saattoi viertovanko ja tytär kukkanen kaunis. Antoi luonto neitoselle äänen lahjan ihanan. Laulu kaikui suloselle tuon hienon koiviston kohdus. Läksi kerran ruunallansa miesi kirkkoon kulkemaan. Pirttinsä ja tavaransa hän immen haltuhun heitti. Tämän ryövär korvest huomas ja hän lausui iloissaan. Heittää paimen vienon vuonans ja susi kaartelee läsnä. Silloin työnsä kamalimman tehdä päättää ryöväri. Ja niin vallas murhan kimman, hän kohden pirttiä rientää. Mutta pirtin akkunasta laulu ihmeen ihana vavahtavi häntä vastaan, ja seisoo hirveä miesi. Viherjästä vainiosta paimenest jo klampahans verellänsä kuolost ostaa, on immen lempeä laulu. Leimahtelee huhdan vilja, kultameri hymisee. Koska pauhaa laulu heljä tuon rosvon synkeän korvissa. Tuuli koivuu tuuittavi pyhän virren helinäs. Koivu kiireen skallistavi ja taivas kirkkaana kiiltää. Mikä lentää tuolla ilmi joutsen lumivalkea? Ei, vaan kimaltava pilvi, siel laulun kuulee ja seisoo. Siinä viipyy uros synkee, maan ja taivaan riemuten. Alas katsantonsa lankee, ja elon aamuns hän muistaa. Muistelee hän muinoist aikaa, lapsuutensa vainioi, koska laulu kaunis kaikaa ja tanner kiikkuvi alla. Viimein neito huulen sulkee, ryövär seisoo aatellen, päänsä vaivuttaa ja kulkee taas korven tummahan yöhön. Aleksis Kivi.